Kiitoksia ja hyvää iltapäivää kaikille. Pahoittelen, että minulla on tuommoinen varsin vaatimattoman näköinen nyt tämä mun diaesitykseni, kun en oikein tiennyt, että minkälaista pohjaa siihen pitäisi laittaa, että onko se Lape-pohja vai Pirkanmaan pohja, vai sitä ajattelin, että laitanpa Tampereen pohja, mutta sitten en uskaltanut, kun mulle kerrottiin, että Tampereen brändi on juuri uudistunut, että mä laitan vain jotain vääränlaista taustaa, mutta tarkemmin ajattelin, että tämä kuvastakoon sitä nyt tämä mun varsin pelkistetty esitykseni, että olen tullut siihen tulokseen nyt tämän vuoden Lapematkan perusteella, että keep it simple. Muutenkin vois olla se johtoajatus tässä, miten tätä Lapea saadaan sitten niin kuin sankoille joukoille. Mä tiedän, että valtavasti hienoja juttuja on tehty ympäri Pirkanmaata jo ennen Lapea ja nyt Lapen aikana, ja nyt niitä tehdään näkyväksi. Ja on tosi tärkeää ja hienoa, että me saadaan toisiltamme niitä ideoita. Mutta sitten kuitenkin itselläni ainakin on koko ajan niin kuin se takaraivossa, että tämä pitäisi saada nyt sitten niin kuin skaalattua kaikille. Ettei käy niin, että tämä jää vain joidenkin muutamien aktiivisten koulujen tai neuvoloiden tai päiväkotien touhuiluiksi tai työksi, vaan että miten se saataisiin ihan olemassa oleviin rakenteisiin, koska niin kuin kaikki tiedätte, jotka siellä asiakasrajapinnassa teette työtä, niin se arki on aika semmoista hektistä tai täynnä työtä ja kaikki ovat kädet savessa, niin sinne on kauhean vaikea tuoda mitään kokonaan uutta. Jotain, niin kuin joka koetaan jotenkin irralliseksi tai ylimääräiseksi, niin sen takia ajattelen, että se pitäisi saada siihen olemassa olevaan toimintaan jotenkin nivottua. Mä itse hahmotan tämän oikeastaan, niin kuin mulla on ainoastaan kolme diaa tuossa, mitä kautta mä ajattelen tätä asiaa, että yksi puoli on se tämmöinen vähän niin kuin vapaa-ajan toimintaan liittyvä puoli, eli miten saataisiin kaikki alueen toimijat järjestämään monenlaisia aktiviteetteja perheille, ja jolloin lapsilla ja vanhemmilla on tilaisuus olla yhdessä ja tutustua toisiinsa ja eri alueiden toimijoihin, ja se lisää semmoista alueellista yhteisöllisyyttä ja yhteisvastuuta, yhteenkuuluvuuden tunnetta. Sitten toisaalta tämä niin kuin viranomaistyö tai eri niin kuin ammattilaisten välinen yhteistyö, jos ajatellaan neuvola, päiväkoti, maailmaa, siellä se yhteistyö ja ketä siihen rinkiin kuuluu, tai koulun oppilashuoltoryhmä, ketä siihen rinkiin kuuluu, että se pitäisi jotenkin saada siihen tämä lapetoimintakin nivottua. Ja sitten mikä tämän kaiken mahdollistaa, niin se on tämä paljon puhuttu verkostojohtaminen, joka kuulostaa sanana hienolta, mutta on helpommin sanottu kuin tehty, sanotaan näin. Näistä asioista tässä nyt lyhyesti, näistä kolmesta näkökulmasta, mutta Vuoreksen koulusta sen verran, että se on tuolla Etelä-Tampereella 3,5 oppilaan koulu tällä hetkellä. Siellä valmistuu ensi kesänä kakkosvaihe ja muutaman vuoden päästä koulussa on 1000 oppilasta. Yhtenäiskoulu rakentuu. Tällä hetkellä siis alakoulu, mutta ensi kesästä lähtien sitten myös 7-luokkalaiset astuvat sinne sitten yläkoulun puolelle ja 8-luokkalaisetkin palaavat Etelä-Hervannasta sinne. Ja samassa talossa meillä Vuorestaloksi kutsutaan sitä rakennusta, missä Vuoreksen koulu on, niin siinä samassa talossa on myös päiväkoti, 300 lapsen päiväkoti, ja siellä on myös neuvola. Eli meillä on niin kuin kaikki edellytykset sille, että tämä kaikki pitäisi toimia jo niin kuin hienosti, koska me ollaan saman katon alla nyt ihan kirjaimellisesti, ja meillä on tulevaisuudessa siellä myös nuorisopalvelut, niillä on tilat siellä jo valmiina, toiminta ei vielä ole, mutta eipä me koskaan kohdata siellä arjessa sen neuvolan. Siis neuvolaväen kanssa ei käytännöllisesti katsoen koskaan. Ja päiväkodin kanssakin täytyy kyllä ihan järjestämällä järjestää. Tämä kuvastaa sitä, että ei ole kysymys siitä, etteikö me haluttaisi. Vaan se, niin kuin tiedätte, se ihmiset on kiinni siinä arjen työssä. Niin se, että me niin kuin istahdettaisiin johonkin pohtiin jotain, niin meidän täytyy sopia se todella hyvissä ajoin. Nyt kun me on sovittu tämmöinen yhteisöllinen laajennettu oppilashuoltoryhmän kokous, niin me on elokuussa sovittu syksyllä yksi päivä ja keväällä yksi päivä. Muuten semmoista aikaa ei koskaan löydy edes sille meidän saman talon ihmisille. Tämä on niin kuin yksi musta tärkeä näkökulma ottaa huomioon tässä, kun me mietitään tätä yhteistyötä, että
sitä ei synny spontaanisti, paitsi ehkä sitten sillä yhteisellä kahvihuoneella, sehän se on yleensä mainittu siksi taikasanaksi, mutta jos yksikössä alkaa olla jo yli 1000 lasta ja parisataa aikuista, niin ei semmoista kahvihuonettakaan sitten löydy, eli kyllä se täytyy niin kuin järjestää ne tapaamiset. Se, mitä meillä nyt on tehty tässä, me ollaan paljon kokoonnuttu erinäköisillä kokoonpanoilla. Mulle on annettu tehtäväksi kehittää tätä. Mä oon tavallaan niin kuin kahdessa eri hankkeessa tässä mukana. Tämä Tampereella on lähitori kehittäminen, eli Vuorestalokin tulee tulevaisuudessa olemaan niin sanottu lähitori, missä tarkoittaa sitä, että alueen asukkailla on mahdollisuus siellä sitten viettää aikaansa ja harrastaa myös siellä koulun tiloissa myös iltaisin. Ja sitten toisaalta tämä LAPE-asia, ja näähän niin kuin aika paljon menee päällekkäin nämä asiat, eli samoista asioista puhutaan, eli ylipäätään olen kartoittanut, että ketä kaikkia toimijoita Vuoreksen alueella toimii lasten ja perheiden kanssa, ja sitten järjestänyt mahdollisimman paljon tapaamisia sillä porukalla, ja yhdessä ollaan sitten pohdittu, että mitä kaikkea me voimme yhdessä tehdä, jotta täällä alueella lapsilla ja perheillä olisi mahdollisimman hyvä olla. No nyt meidän viimeisin suunnitelma, mikä toteutetaan ensi keväänä, on tämän kaltainen. Me tehdään tällainen yksi kokonaisuus. Toi on vielä työnimi, toi Vauhtia ja voimaa vanhemmuuteen. Me halutaan tälle kevään kampanjalle joku semmoinen nimi, mikä olisi semmoinen niin kuin positiivinen, eikä niinkään niin kuin, että onko vanhemmuus kateissa tyyppistä keskustelua me ei nyt haluta, tai kuinka kauhean raskasta ja ankeeta on olla vanhempia, lapsiperheen arki uuvuttaa ja eikä osata mitään, ja sitten joku tulee kertoon, että kuinka pitää nyt olla hyvä vanhempi. Et ei niin kuin siitä lähtökohdasta, vaan ennemminkin lähdetään hakemaan, että me mahdollistettaisiin sitä, että perheet vois viettää mukavaa aikaa yhdessä. Ja sillä ollaan nyt kerätty sitten erilaisia aktiviteetteja ja toimijoita. Liikuntapalvelut on luvannut järjestää tämmöisiä viikoittaisia, ne kulkee nyt nimellä volttiryhmät, eli jotain liikunnallista koko perheen yhteistä, eli sinne tullaan siis, näihin kaikkiin tullaan sekä lapset että vanhemmat yhdessä. Ja laavuretki ja sitten keväämällä kulttuuripalvelut, Marianne voi kertoa siitä kohta vaikka tarkemmin, tuo esimerkiksi perhesirkusta, onko se sitten kerran viikossa tai vähän harvemmin, mutta kuitenkin taas se idea, että siinä lapset ja vanhemmat tekevät yhdessä. Ja seurakunta järjestää, on leiripäivää ja piknikkiä, ja no tämä parisuuden ilta on sitten semmoinen, että se olisi sitten niin kuin erikseen vain vanhemmille. SOS-lapsi kyllä, joka on meidän alueella Vuoreksessa tärkeä toimija, niin heillä on myös tarkoitus järjestää tämmöisiä erilaisia vuorovaikutusleikkejä viikonloppuna esimerkiksi. Silloin meillä on salissa enemmän tilaa, niin joku tämmöinen perheiden yhteinen tuokio, ja heillä on perinteinen talviriaha. Mutta joka tapauksessa ajatus on se, että näissä todella lapset ja aikuiset voisivat noin niin kuin rennosti iloisissa merkeissä oppia olemaan toistensa kanssa vuorovaikutuksessa ja nauttia toistensa seurasta. Ja sitten lisäksi ajatus on se, että palveluja ja Päivi ei vielä tiedä, mutta me ajateltiin, että sä olisit kaikissa tilaisuuksissa mukana, mutta siis ei sun ehkä jokaisessa volttikoulussa tarvi siellä olla, mutta jos nyt ajatellaan ainakin näitä tämmöisiä talviriehoja ja retkiä ja jotain tämmöisiä, että ei näissä viikoittain toistuvissa tapahtumissa, mutta kuitenkin selkeästi mukana tässä kokonaisuudessa, koska yksi tavoite on se, että myös perhepalvelut tulisi tutuksi alueen asukkaille, jotta ne konkreettisesti sitten henkilöityy nyt tässä tapauksessa Päiviin. Ja sitten matalampi kynnys jatkossa alueen asukkailla ottaa Päiviin yhteyttä, koska sehän onkin jo ihan niin kuin tuttu ihminen näistä kaikista. Ja vaikka mä sanoin, että me ei haluta nyt tässä sillain niin kuin lähdetä väärällä tavalla opastamaan ja neuvomaan ja ottaa mitään semmoista moralisoivaa asennetta tähän vanhemmuuteen, niin toi Koposen Kirsi joukkoinen, vissiin Harisen Miikakin, en tiedä, onko Miika kuullut vielä, mutta on
että tulisi joku tämmöinen ilta kuitenkin esimerkiksi siinä maaliskuun paikkeilla, missä sitten voitaisiin pohdiskella näitä vanhemmuuteen liittyviä asioita. Vähän sillä käytännönläheisesti markkinoitaisiin, että miten nyt pärjätään vaikka uhmakkaan murkun kanssa tai uhmaikäisen kanssa tai joten joku vetävät saatesanat siihen ja sitten Kirsi ja Mika esimerkiksi olisi siellä sitten tämmöistä keskustelua viemässä. Mutta se, että minkä takia me haluttiin yksittäisten tapahtumien sijaan lähteä rakentamaan jotain tämmöistä kokonaisuutta, olisi just tämä viestinnän ongelma, koska on tosi vaikea näitä yksittäisiä tapahtumia saada ihmisten tietoisuuteen, niin on niin valtavasti asioita ja ihmiset ei jaksa lukea kaikkia viestejä ja näin poispäin, niin ajateltiin, että me pistetään tämä heti sitten tammikuun alussa menee kaikkia mahdollisia kanavia pitkin, jotta tämä kokonaisuus on tiedossa ja erittäin tärkeä asia on se, että kaikki erityisesti neuvolassa, päiväkodissa ja koulussa tiedetään tämä juttu, niin siellä voidaan sitten myös ohjata tarvittaessa, että oletteko nähnyt tällaista. Meillä on nyt jo ollut muutamia tämmöisiä pop-up-tyyppisiä tilaisuuksia monien näiden mainittujen tahojen kanssa, ja niissä on aina se tiedottamisen haaste, että kuinka ihmiset tulee tietoiseksi. Eli niin kuin olen kirjoittanut, niin tätä en niin kuin voi liikaa korostaa, että näiden meidän universaalipalvelujen merkitystä tässä, että niiden pitää tietää tästä tarjonnasta, jotta ne osaa sitten ohjata. Mutta sitten tämä toinen, ja tosiaan me nyt vielä toivasta työnimi, mutta etsitään tuolle kampanjalle sitten, mihin mä tällä osoittelen. Eikö mä painoin väärää vihreätä? No niin, sitten on tämä. Yleensä perinteisesti se on mennyt niin, että jos on oppilaalla perheellä tuen tarvetta, niin koulun oppilashuoltoryhmä käsittelee sitä. Siellä on terveydenhoitaja, psykologi, kuraattori, erityisopettaja, rehtori. Sillä porukalla pohditaan ja useimmat asiat saadaankin sillain ihan oikealle raiteelle ja asiat lähtee siitä meneen eteenpäin. Mutta sitten jos ei se riitä, niin sitten usein koulun näkökulmasta katsottuna se seuraava vaihtoehto onkin se, että no niin, tehdäänpä lähete taussiin tai tehdään lähete perheneuvolaan tai lastensuojeluun. Ja todellisuudessa siinä välimaastossakin olisi vielä vaikka mitä ainakin Tampereella tarjolla. On monenlaista vertaistukiryhmää ja koulutusta ja konsultaatio niin huoltajille kuin sitten taas ammattilaisille. Niin tämä on minusta sellainen suuri haaste, että miten me saadaan se kaikki ihmisten tietoisuuteen, mitä kaikkea meillä on nyt jo olemassa. Ja tähän mä ajattelin, että tähänkin taas auttaa se, että kaikki ne, jotka siellä meidän alueella toimii, niin meidän täytyy kokoontua säännöllisesti saman pöydän ääreen, jotta me opitaan tunteen toisemme. Ja tämmöinen tapaaminen meillä on nyt taas ensi viikolla tulossa näiden mainittujen tahojen edustajat tulee. Meillä on Vuoreksessa aika vähän noita kolmannen sektorin toimijoita vielä. Mannerheimin lastensuojeluliitto, tämä SOS-lapsikylä, Ilves, vanhempainyhdistys, asukasyhdistys. No asukasyhdistys ei nyt tähän porukkaan välttämättä tule. Mut myös niin päin, että siellä järjestöissä, minusta tämä oli meidän niin kuin neuvolapuolen hyvä innovaatio, kun täällä on kyllä Tuire osaisi varmaan paremmin kertoa tästä ja monet muut, mutta teillä kun oli se kehittämisiltapäivä joskus, oliko se keväällä, niin tämä ajatus siitä, että myös järjestöissä pitäisi tuntea tämä niin kuin vaikka keinutiimi, että neuvoloissa on tämmöinen moniammatillinen tiimi, mihin voi ottaa yhteyttä ja mistä saa moniammatillista tukea silloin, kun tarvitaan. Tai sitten, että mitä tarkoittaa koulun oppilashuoltotyö. Eihän se niin kuin tavalliselle ihmiselle mitään niin kuin tarkoita. Niin siellä järjestöissäkin osattaisiin sitten kertoa, että jos siellä nyt sitten huomataan siellä Mannerheimin lastensuojeluliiton perhekerhossa, että perheellä olisi jotain tuen tarvetta, niin sieltä osataan sanoa, että hei, otapa yhteyttä tuonne keinutiimiin, että siellä olisi varmaan apua just tähän. Tai joku Ilveksen jalkapallojoukkueessa joku huoltaja tuo esiin jotain murhetta, niin sitten osattaisiin sanoa, että oletko soittanut koulupsykologille. Että niin kuin myös niin päin, ei pelkästään niin, että me sieltä koululta osataan ohjata näihin järjestöjen toimintaan, vaan että myös järjestöistä osataan sitten ohjata sinne meidän olemassa oleviin palveluihin. Eli kaiken kaikkiaan mä kaikessa aina uskon tähän saman pöydän ääressä istumiseen ja siihen, että kun ihmiset tuntevat toisensa, niin silloin asiat lutviutuvat. No miten se sitten tehdään? Verkostojen johtaminen. No kuten sanottu, tässä meidän tapauksessa mulle annettiin mandaatti alkaa keräämään tätä verkostoa. Ja sehän on sinänsä
varsinkin kun on nyt Tampereella pitkään ollut monessa mukana, niin se oli aika helppoa, koska mä tunnen ihmisiä. Mutta sitten tuli semmoisia hauskoja juttuja siinä matkan varrella vastaan, että kun me nyt sitten innokkaasti alettiin suunnittelemaan monenlaista toimintaa siinä sitten heti vaikkapa perhepalvelujen kanssa ja ketä meitä siinä nyt oli, neuvolaa ja päiväkotia, kaikki ketä keksittiin, niin suunniteltiin, että nyt perhepalvelu tulee silloin ja silloin pitämään tänne sitten tulemaan sinne koulun tiloihin, vaikka olemaan niin kuin läsnä ja tavoitettavissa, mutta sitten me ei varmaan kukaan muistettu kertoa niiden esimiehille taas sit siitä, että me ollaan tämmöistä suunniteltu. Tämä niinku vaan kuvasti sitä, että tässä täytyy niinku eri tason esimiesten olla sitoutunut tähän juttuun. Että ei se riitä, että jollekin on annettu se tehtäväksi se verkoston kokoaminen, koska sitten jos mä uskon siihen, että se on aivan oikea tapa, että ne, jotka on siellä asiakasrajapinnassa, ne porukalla niin kuin miettii sen idean. Ei sinne voi tuoda mitään niin kuin ulkoapäin joku muu taho, vaan niille pitää mahdollistaa se, että ne voi sen keksiä. Mutta sitten jos ne keksii vaikka niin, että joku tekeekin osan työajastansa jossain toisessa työpisteessä, niin täytyyhän siinä toki sen esimiehen olla siitä tietoinen. En mäkään tykkää, jos mulle tulee sitten johtava sosiaalityöntekijä sanoa, että teidän pari opettajaa on pari päivää viikossa tuolla meidän sosiaaliasemalla. Et kyllä tämä varmaan on ihan niin kuin sovittavissa olevia asioita, mutta kaikkien tasojen täytyy vaan niin kuin tietää. Eli taas jälleen kerran se, että pitää vaan ihmisten tuntea toisensa ja keskustella toisensa kanssa. Eli siinä tullaan näitä käytännön asioita just, että siinä pitää olla se kokoonkutsuja ja sitten lupa käyttää sitä työaikaa ja myös joustavasti sitä työntekopaikkaa miettiä. Mä jotenkin itse ajattelen, että LAPE-työn niin kuin jalkauttaminen pitäisi olla jotain tämän tyyppisten niin kuin rakenteiden vakiinnuttamista joka ainoaseen kouluun. Että, ja sitten niin kuin, tai kouluun tai päiväkotiin neuvolaan, mutta sieltä alueelta voidaan sitten toki käydä ottamassa vinkkiä näistä hyvistä yksittäisistä ideoista ja toimintatavoista, mitä on tehty, mutta jollakin tavalla siihen ihan normaaliin arkeen ne pitää saada, koska muuten ne ei sinne noin niin kuin laajassa mittakaavassa leviä. Nyt mä pyytäisin, että nyt mulla on minuutti aikaa, mutta Marianne, olisiko sulla lisättävää? Sä oot tässä meidän samassa pilotissa kanssa. Kuuluu. No niin. Joo, kiitos Leena. Mä oon tosiaan Lehtisen Marianne tuolta Tampereen kaupungin kulttuuripalveluista ja on siellä lastenkulttuurin johtavana koordinaattorina. Ja on ollut tosi hienoa, että me ollaan saatu olla mukana siis paitsi koko tässä Pirkanmaan LAPE-kehittämishankkeessa, mutta sitten myös täällä Hervanta-Vuores-pilotissa. Ja mä en oikein tiedä, onko mulla tähän hirveästi mitään lisättävää. Mun mielestä Leena sanoi, että ihan todella hyvin, mutta keep it simple on tosi hyvä. Sitten tässä vieruskaveri äsken mulle kuiskutti, kun sanoit tästä, että ei siellä yhteisessä talossakaan välttämättä aina kohtaa. Eli se kohtaaminen ei vaadi välttämättä sitä yhteistä taloa, vaan se vaatii sen halun ja sen ajan siihen yhteiseen tekemiseen. Ja siihen mä kans näen, että joustavuus on varmaan se yksi asia, mitä erityisesti tässä tarvitaan. Että ei olla niin kiinni siinä omassa talossa, omassa työpisteessä, vaan ollaan joustavasti ajatellaan sitä, että me voidaan tehdä yhdessä. Mä voin välillä tulla sinne teille, sä voit välillä tulla sinne meille. Mun mielestä se on ihan älyttömän hyvä huomio. Ja sitten nostit tuossa myös viestintää. Viestintähän on aina ihan hirvittävän haastavaa ja vaikeaa, ja tuntuu, että se ei ikinä oikein suju ihan sillä lailla niin kuin pitäisi. Oli kyse sisäisestä viestinnästä tai sitten ulkoisesta viestinnästä. Ja kun mä itse nyt enemmän olen täältä kulttuuri- ja vapaa-aikasektorilta, ja olen tässä Hervanta-Vuores-alueella nyt pohtinut tätä harrastamista, ja onko jotain tapahtumia, mitä kaikkea siellä pitäisi olla, niin sitten todettu se, että kauheasti kaikkea tapahtuu ja kauheasti kaikkea on, mutta ehkä se suurin haaste on juuri se, että miten siitä pystytään viestimään ihmisille niin, että ne ihmiset sitten ne asiat löytää ja kokee ne vielä sitten omikseen. Ja tämmöistä kehittämistyötähän tehdään hyvin paljon, ei pelkästään tässä LAPE-hankkeessa, vaan ihan sitten niin kuin kaupungin tasolla erilaisia harrastuskalentereita ja erilaisia muita systeemejä. Tässä hankkeessa niin kun kehitettiin sit kyllä ihan siis omia tämmöisiä toimintamallejakin ja kurssejakin ja muuta, mitä vietiin sinne alueelle. Jotain on käynnistymässäkin esimerkiksi maahanmuuttajalapsille nyt sitten tässä ensi vuoden aikana. Ja
ollaan kehitetty myös tämmöistä perheluotsausta, millä voitaisiin saada sitä perheiden yhdessä tekemistä vähän lisääntymään ja sitä sen alueen tuntemusta, että mitä kaikkea siellä alueella perheet voi yhdessä tehdä. Ja ihan myöskin tämmöistä harrastusvinkkausta, mistä meillä on palaveri olemassa nyt ensi viikolla, että miten voiko joku ammattilainen ohjata vaikka perheen tai lapsen tällaiseen harrastusvinkkaukseen, tai harrastusneuvontaan. Ja tokihan meillä on paljon toimintamalleja ollut, mitä ikään kuin liitetään sitten jo tähän, että paljon yhteistyötähän me tehdään jo, mutta nyt sitten ikään kuin laitetaan ne tällaisen perhekeskustoimintamallin alle, tai tämmöisen kohtaamispaikkatoimintamallin alle, niin se on ihan merkityksellistä myös. Hyvä, kiitos. Mä sanon vielä tuosta viimeisestä rivistä. Sitten kaiken tämän, kun valtavasti ihmisiä pyörii verkostossa, niin silloin kun yksittäisen lapsen asia tai perheen asia käsitellään, niin siinä taas toivoisin sitten, että se menisi siihen suuntaan, että nivetään selkeästi joku yksi vastuuhenkilö ja me päästäisiin pois siitä, että siellä on niin kuin armeija sitä väkeä istumassa pöydän ympärillä. Eli selkiyttää sitä, että kuka ottaa koppia sitten. Olen pohtinut semmoistakin vaihtoehtoa, että miten senkin saisi sinne koulun käytänteisiin, niin kun kuitenkin tehdään erityisen tai näitä oppimissuunnitelmia ja henkilökohtaisen opetuksen järjestämissuunnitelmia, niin voisiko siinä samassa tilaisuudessa, kun tämmöinen palaveri vanhempien kanssa järjestetään, olla myös joku perheen asioista vastaava ja kirjattaisiin ne siltä osin, miten se sitten taas tukee sitä oppimista, niin siihen samaan suunnitelmaan, ettei aina tarvitse kokoontua eri kokoonpanoilla uudestaan.